Lea on jo tuolla padan ääressä. Lohikeitto on valmiina. Oletteko te valmiina? Onnetteko maljat teille? Mulle, eikö niin? Otetaan tuo. No niin. Joo. Tässä omasti. Okei. Anna kasville toi. Homma. Jos suuta kuivaa. Terveydeksi. Ja tervetuloa. Nyt olkoon. Ensi vuonna vasta se. Niin on aikoja sitten se. Aikoja sitten 30. Siitä on noin 30 vuotta, kun sisko täytti 30. Minä täytän nyt 75. Tervetuloa edelleen. Pitääkö se Maija puhetta? Otetaan ensin skooli. Joo, kato, kuiva suu. Hei, nyt on... Missä on? Missä on pikkuinen? Mallia, niin. Niin, kun se on noita ihan tyhjiä toi tarjous. Ei ole laseja, ei ole pommaa.